Aika nyt palaamaan. No niin, tervetuloa kyytiin Kelkkakuume Sprint Enduron reitti. Eli tähän tulee meillä lähtö, tähän ajettu siirtymä 2 kilometriä. Tuolta tultu mukavaa jouhevaa polkua ja tässä on hyvin lämmöt päällä. Eli tästä lähdetään kohti Ruskotunturia. Ensin tämmöinen pyöritys tässä maavallilla. Todella jouhevaa ylös alas menoa ja saa välillä painaa kaasuakin. Ei muuta kuin tervetuloa kyytiin ja lähdetään painamaan. Eli tästä lähdetään tien laitaan. Ja heti noustaan tänne mäkeen. Kameroille ei varmaan kunnolla välity nuo korkeuserot, mutta ihan tämmöistä mukavaa nousua. Ja sitten jatketaan tien laittaa ojaa pitkin. Tämä ei ole mitään, että on ihan rohkeasti vaan vääntää kaasua. Se lähdetäänkin laskeutuu alaspäin. Tässä on vähän jyrkempi pudotus, mutta ei mitään ongelmaa koskaan tarkasti. Sitten lähdetäänkin nousemaan ylös. Tosi makia ylämäki. Sitten helppo alamäki. Käydään tuolla sähkölinjalla kääntämässä. Taas noustaan ylös. Sitten tulee varmaan koko kilpailu ehkä jyrkin kohta, mutta tässä on älyttömän hyvää pitoa, niin ei oo kellään mitään ongelmaa, kun menee ihan helposti ylös. Näyttää pahemmalta kuin mitä on. Nyt ollaan täällä maavallin päällä. Pyörityksessä aina yläkenttä. Tähän tulee sitten varoitusmerkki tai mutkamerkkiä. Varmaan tuplanuolle vähintään. Aika nopeasti pitää vauhti pois ja käydään täällä alarinteen puolella pyörähtää. Taas tuolla alhaalla vähän ottamassa vauhtia. Vielä raivaamattakin paikkoja, mutta raivataan uudestaan, niin on selkeät ajolinjat. Täällä tulee toinen silta tämän saman ojan yli, joka on toinen silta 4, mikä tuo ojan yli on tehty. Ensimmäinen oli jo siirtymä. Tässä on vähän tämmöistä teknisempää, perinteisempää Suomi Enduro pätkää.
sinänsä ihan joulua ja helppo. Eikä nyt maavalli on ajettu, niin lähdetään kohti Ruskotunturin loppukliimaksia. Mä ensimmäisen osuuden tarjoaa meille Professor Suspension. Sieltähän saa hyvin iskariosia ja huoltoja, simityspalveluita ja kaikenlaista öljyjä ja himmejä ja osia ja muuta. Kannattaa tutustua, eli Professor Suspension. Tosi pitkäpätkä oli tuollaista maakiviä, joka helppoa. Ei oo korkea eikä mitään. Muuten koko pätkällä ei oo kivikkoa. Paitsi siirtymällä on yksi pikkupätkä. Tullaan tähän sähkölinjalle. Ja jo kerran yritettiin siirtymään. Tässä on vielä pikkupätkä raivaamatta. Ja tässä tulee vähän märkää paikkaa. Tulee vielä kuormalla vaan sillat tai ainakin semmoset noin niin ei oo ilman. Tässä on semmonen pelto-osuus. Ei peltopyörys vaan pelto-osuus. Tämä on leveälti raivattu, että voi hakea ihan omaa linjaa eikä pitäisi olla mitään ihmeellistä. Joku kivi on tuossa keskellä. Merkataan ja maalataan. Se muuten voi aika huoleta sitä painaa. Ei oo siis pakko ajastaa musta auraa. Voi tehdä omaa urraa. Ja kohta tullaan taas siihen ojaan varteen kolmannen kerran. Ja nyt tullaan kolmannen kerran. Tai neljännen kerran tullut silloin. Täältä lähtee vielä loppukliimaksi eli Heskupalaan. Voi vähän antaa kaasuakin pyöräteessä. Siltä tuntuu. Varsinkin ylämäissä. Ja miksei alamäissä. Nyt on aika hyvää pitoa, ei oo satanut ihan juttu. Tätähän tosiaan Ruskotunturin pätkä on ajettu 22 ja 21 kisoissa. Aika samanlaisena. Varmaan pieniä muutoksia on tehty. Tätä tosiaan vertattiin, voitte vielä kotikatsomussakin katsoa, miten on merkkaus onnistunut. Tulee taas kaasuttelupätkä ylämäkkeen. Nyt heitään taas metsää. Lähdetään laskeutumaan. Äsken oltiin muuten tuolla jo
huipulla. Sitten lasketaan tässä talve. Pikku voi ottaa tuossa ilmalentu. Sitten tulee todella jyrkkä alamäki, että tarkkana. Tässäkin on useampia vaihtoehtoisia linjoja tuonne alaan. Ei mitään vaikeata. Taas ollaan täällä huipulla, niin kuin vähän tässä niin sanottuna yläpellolla. Siinäkin pikku hyppy alamäkeen. Tässä on sellainen tarkkuutta vaativa paikka, että tulee laittaa vielä vaaran merkit tuossa varaan, jos oikein vauhilla vettää, niin menee tuonne rotkoon. Tässäkin pääsee kaasuhauvaan, mutta aika tiukka jarru tulee sitten lopuksi, kun aina yrittää rinnettä ylöspäin. Todella makea paikka. Täällä tosiaan Ruskotunturissa talvella pyörii hiihtohissit ja aikaisempina kesinä myös bikeparkkitouhua, mutta nyt tälle kesälle bikeparkkiyrittäjä ei ole käynnistänyt hommaa, eli hissit ei pyöri kesällä, mutta todella paljon täällä on porukkaa ajamassa, vaikka ei hissit ole päälläkään. Ja myös juoksuporukkaa saa mäkireiliä Oulusta. Ei juuri mäkiä ole, muuta kuin näitä rakennettuja.
Tässä tulee aika jyrkkä puotus. Katsotaan tuleeko varmerkkiä vai ei. Tässä sinänsä mitään, mutta ei kestä vauhdilla ajaa tänne näin. Ainakaan minäkin. Helppo muuten. Ja sitten tulee koko kilpailu nopein pätkä. Tuossa joku 100 metriä tämmöstä tietä, mutta täällä on pyöräilijä ees, niin eipä kiihdytetä. Törmää. Ja täällä on sitten ennakkovaroituksia. Pakko lähtiin, että odottaa, että tulee ykkönen ja sitten on todella pian täällä. Ollaan täällä eturinteen alueella. Nyt on aika hyvä pito kun on kerännyt kuivua satteiden jälkeen. Satteilla on vähän hiukkaa paljon tuollaista kultapohjasta, mutta ihan älettävää satteillakin siinä mitään. Mutta tarkempana saa olla. Siinäkin saa syötettä, mitä peleistä lähtee, jos osaa ja uskotaan. Oi, nyt meni tuossa, meni väärin ajoin, huomatta. Älkää ajako väärin kisassa, vetää siihen vielä nauhaa. Ajoin merkin väärältä puolelta. Ja sääntöjen mukaan kääntyä takaisin, mutta en lähde nyt kääntyä. Vai jos kisatilanne. Nyt lähestytään maalia. Tähän tulee maalia. Loppupyöritys vielä tähän joku sikaani. Ja no niin, tässä oli pätkä.